Sillä välin mainittakoon, että tämä Occupy-säätytalon mielenosoitus on siis tänä vuonna torikokousliikkeen järjestämä ja koolle kutsuma. Torikokousliikkeessä toimiva Occupy-säätytalotyöryhmä on siis tämän homman takana. Koko tämä meidän torikokousliike on tällä hetkellä kohta jo vuoden ikäinen. Viime syksyllä tämä alkoi. Narinkkatorilla Helsingissä pidettiin iso torikokous. Silloin oli ympäri Suomea ja ympäri maailmaa paljon erilaisia torikokouksia. Ja siitä lähtien on vaihtelevia tapahtumia järjestetty. Ja yksi näille aika tyypillinen piirre on avoin mikrofoni. Eli kuka tahansa saa tulla sanomaan mitä haluaa. Ei tarvitse etukäteen puheenvuoroja varata sen, kun vaan kävelee lavalle ja puhuu. Onko seuraava puheenvuoro siellä jo jonossa? No niin, olkaapa hyvä. Hyvää päivää. Olen Yrjö Hakanen, helsinkiläinen kaupunginvaltuutettu ja SKP:n puheenjohtaja. Aika mielenkiintoinen tilanne, että Yhdysvaltain suurlähettiläs on saanut näköjään poliisilta erikoisluvan järjestää oma tempaus tuossa säätytalon portailla. En tiedä, mitä hän siellä tekee. Onko hän kenties seuraamassa hallituksen budjettiriihtä vai onko hänellä vain joku oma harrastus siinä jonkun ministerin kanssa samaan aikaan, kun kansalaisia häädetään sitten kauemmas hallituksesta. Mutta asia, jonka takia tähän varsinaisesti tulin puheenvuoroa käyttämään, liittyy tähän perusideaan, joka hallituksen budjettiriihen lähtökohtana on. Eli että tähän taloudelliseen kriisiin pitää vastata leikkaamalla julkisia menoja, yhteensä miljardiluokan leikkauksia on tehty ja lisäksi välillisiä veroja, jotka iskee pahiten pienituloisiin, ollaan korottamassa. No meillähän on Suomessa 90-luvun lamasta kokemusta siitä, että mitä leikkaaminen auttaa. Sen leikkauspolitiikan laskuja maksetaan vieläkin. Ne ovat monille inhimillisesti erittäin suuria ja ne ovat myöskin esimerkiksi kuntien palveluissa tänä päivänä selvästi nähtävissä palvelujen tarpeina. Eli me tiedämme, että leikkaaminen ei auttanut 90-luvulla, se pahensi tilannetta, pitkitti ja syvensi lamaa. Me on myös nähty 3 vuotta, mitä tarkoittaa leikkaaminen esimerkiksi Kreikassa ja sittemmin Espanjassa, Italiassa, Irlannissa, Portugalissa ja niin edelleen. Tämän 3 vuoden aikana olisi luullut, että Suomen hallitukselta löytyy jotain muutakin oivallusta kuin minusta pöyristyttävä niin kuin lilliputti, imperialistinen ajatus lähettää niitä samoja valtiovallan edustajia, jotka munivat Suomen talouskriisin 90-luvulla, niin neuvomaan, miten italialaisten tai kreikkalaisten tai muiden pitäisi seurata muka Suomen tietä, joka oli täysin virheellinen tie ja heikensi lamaa. Niin minusta erityisesti hallituksen vasemmistopuolueiden ja vihreiden luulisi jo ymmärtäneen, että näitä lääkkeitä, jotka ovat muualla ja meillä osoittautuneet tehottomiksi, ei kannata uudelleen pakko syöttää ja sillä tavalla heikentää ihmisten hyvinvointia, työllisyyttä ja turvallisuutta. Lopuksi haluan sanoa sen, että näiden numeroiden kanssa kannattaa kyllä olla erittäin kriittinen. Nyt sanotaan, että ei ole rahaa vanhusten palvelujen hoitomitoitusten osalta riittäviin henkilöstömääriin. Sanotaan, että ei ole rahaa nostaa opintotukea, ei ole rahaa helpottaa asunnottomuutta ja niin edelleen. Ja samaan aikaan kuitenkin jätetään esimerkiksi kunnallisverotuksessa kokonaan verottamatta kaikki pääomatulot. Jos pääomatuloja verotettaisiin samalla tavalla kuin muita tuloja, pelkästään kunnat olisivat saaneet viime vuonna yli 1,5 miljardia euroa enemmän tuloja. Ja valtiokin olisi saanut lisää verotuloja.
Ja samaan aikaan, kun sanotaan, että ei ole rahaa ihmisten perusturvaan, meillä on kuitenkin hallitus parhaillaan käsittelemässä 560 miljoonan euron uusia asehankintoja taisteluhävittäjiin sun muihin, joita tarvitaan ihan muualla kuin suomalaisten hyvinvoinnin turvaamisessa ja Suomen puolustamisessa. Ja samaan aikaan, kun väitetään, että ei ole rahaa, niin tämä hallitus on jakamassa suurille yhtiöille lisää verohelpotuksia, esimerkiksi uutta 200 miljoonan euron verohelpotusta tuote- ja kehittelytoimintaan ja jatkamassa energiaverohelpotuksia 200 miljoonalla. Eli rahaa näyttää olevan jonnekin. Minä olen täällä mukana vaatimassa, että rahat on suunnattava uudelleen. Rahaa on ohjattava niille, jotka sitä tarvitsevat, ja otettava niiltä, joilla sitä on liiankin kanssa. Kiitos. Kiitoksia puheenvuorosta.